Hola, minun nimeni on Jon Uloks ja tervetuloa Aamun Vlogipari, joka alkoi noin kello 11. En tiedä miksi. Mä yritän tästä koko ajan nyt 2017 vuoden tullut videoita, niin sulkee niistäkin kommentit pois käytöstäni. Niin. Vähän kesti rupeaa kuvaamaan videoa, mutta mä nyt kuvailen videota teille. Joo. Äiti ja hänen mies taas lähti menemään mökille ja Maikki on siinä. Terve, Maikki. Joo. Minä heille rupesin miettimään, pidänkö mä kommentit päällä vai poistanko kaikista ne kommentit pois käytöstäni. Sitten mä rupesin vaan poistelemaan videoista, kaikista videoista. Mä rupekin lämmittelemaan sitten ruoka tämän videon jälkeen rupen lämmittelemään. Niin. Terve, Kisu. Niin. Joo. Mä oon ollut taas koko viikon sisällä. En tiedä miksi. Jaha, kissa häirinnys, no. Onni jota jo haukku. Onni haukku aina jotain turhaa. En tiedä miksi. Niin. Niin. Siirrä tätä tablettia pois tietä.
En tiedä, meneekö mä näinä tonne kämpille vai oleks mä vaan täällä. No, sitä täytyy miettiä. Että joo. Koti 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 Häirinny hänne no. Niin. Että se on niin söpö toi kissa. Jaha. Sit pesemä ittees. Ei mulla on ikäiset kädet oo. Höpsö. Joo. Kyllä. Joo. Niin. Joo, tänään on lauantai, eilen tullut pitkä perjantai-vlogia. En jaksonut tehdä. Viime vuonna tein pitkä perjantai vlogia. Mut. Jaha, hän ei tykännyt olla täällä. Hän lähti menemään. No. Minne se mahtoi mennä? Ja keinustuoli alle.
Ilmeisesti. Juu. No. Joo. Mutta hei, tää video on olemassa tässä. Se on moikka moi.